Tervetuloa hankemaailmaan. Kaakkois-Suomen ELY-keskus sekä alueella toimivat 4 Leader-toimintaryhmää mahdollistavat yrityksille erilaisia tukia toiminnan aloittamiseen ja sen kehittämiseen sekä investointeihin. Seuraavaksi tarkastelemme 3 hyvinkin erilaista yritystä, jotka ovat saaneet ELY-keskukselta tukea toimintaansa. Lähdetäänpä liikkeelle vedestä, joka on tuo vanhin voitehista. Kouvolan Saaramaalta on tarkoituksena viedä raikasta vettä pulloissa eri puolille maailmaa. Saaramaa Vesi Oyn toimitusjohtaja Mika Merta, kerrotko mistä tässä on kyse? Meidän tässä tilan alla on 4 kilometrin kokoinen pohjaveden muodostumisalue ja siitä pumpataan tämä vesi, joka sitten hiilihapotetaan ja pullotetaan. ProAgria Kymenlaakso on tässä meillä suurena apuna ja sieltä kautta he on auttanut meitä laskelmien teossa, kannattavuus ja muuten laskelmien teossa ja he on opastaneet aika paljon niin kuin erilaisten tukien hakemisessa. Ja, kehittämistuki meille myönnettiin Moskovassa järjestetyille elintarvikealan messuille, eli yksin omalla rahalla ei olisi ollut mahdollista edes kustantaa niin suurta kuluerää, niin kuin nämä messut olisi vaatinut. Lumoavaa kerta kaikkiaan. Yrityksen kehittämistuen avulla on päästy eteenpäin. Myllykoskella yritystoiminnan ovat polkaisseet käyntiin Jarna Saloranta ja Bea Harjamaa. Käydään katsomassa, minkälaisesta yrittämisestä on kyse ja millaista tukea tähän on saatu. Tämä on hoito- ja huolenpitofirma, mitä nyt ollaan tässä näin jo rakennettu tässä vuosi suurin piirtein. Ja meillä on ollut asiakkaina periaatteessa nuoria tuolta vammaispalveluiden kautta. Kun ELY tukee, niin loppuperin se yhteistyö on ollut aika mutkatontakin. Että olisi voinut kuvitella, että se on vaikeampaa. Että ainakin nyt näin, mitä hoidetaan nyt niin kuin jatkossa sitä, niin mun mielestä se on toiminut. Niin tosi hyvin on toiminut. Varmaan se alku, että te täytti ne paperit ja kaikki sai sinne lähetettyä. Mutta tehän tuli ne päätökset kyllä aika nopeasti mun mielestä meille. On se helpottanut kuitenkin, että tietää ainakin, että tietty rahasumma niin tulee. Että onhan se totta kai se on auttanut. Me ei ole hirveän siihen byrokratiaa törmätty. Ollaanko? Ei mun mielestä. Yrityksen käynnistämistuki on selvästi auttanut näitä naisia yrityksen alkutaipaleella. Mielenkiintoinen on myös seuraava kohteemme. Nyt siirrytään luonnonhelmaan Iitin Mankalaan, jossa Markku ja Virpi Ylikaitala harjoittavat maatilallaan matkailutoimintaa. Investointituen avulla on saatu uutta ilmettä yrittämiseen. Lähtiin yhdestä mökistä liikkeelle ja siitä vuosien varrella sitten tuosta kun me huvilaan ja mökki on nyt ja sitten myös tämä tilausravintola tuli kuvaan mukaan eli yhteensä 105-paikkainen tilausravintola ja kun ensimmäistä mökkiä lähtiin ja EU oltiin menossa, niin nähtiin, että täytyy näitä sivuelinkeinoja ruveta niin kuin vahvistaa ja sitä kautta hakea perheelle elinvoimaa. Ja erilaisia näitä tukia ollut ja niitä ollaan aina haettu, kun se on niin kuin kuvioihin sattunut, eli näihin rakennusprojekteihin ja muihin tällaisiin, mitä tämän yrityksen kehittämisessä on tarvinnut. Parasta aikaakin on niin kuin tässä sellainen 2 vuoden projekti. 6 hotellihuonetta tehdään niin kuin mökkeihin. Kyllä voi sanoa, että meillä kuitenkin usea työpaikka varmaan olisi jäänyt saamatta. Kyllä se mun mielestä ainakin on tosi hyvä keino maaseudulle, että kyllä varmaan moni työpaikka jäisi maaseudulta pois, jollei tällaisia mahdollisuuksia olisi. Kehitysyhdistys Sepra on myöntänyt kehittämistukea Kouvolan Liikkalassa toimivalle Jalon myllylle. Se on silleen, että oikeastaan mun appiukko on ollut sellainen hankevetäjä ja se toi sitten sen ajatuksen tähän meille, että tähänhän voitaisiin perustaa sellainen hanke, mistä saataisiin sitten apuja vähän tähän investointiin ja sitten se hanke laitettiin pystyyn, että saatiin tehtyä tähän tällainen varastorakennus, missä on sitten vähän myymälää ja toimistotilaa. Kyllähän siinä oli kaikenlaisia niitä yritysanalyysejä ja piti miettiä, että mikä on takaisinmaksuaika ja
millä lailla se hanke sitten kasvattaa tätä meidän kannattavuutta ja sellaista, että oli siinä aika isot ne työt kuitenkin. No kyllä siitä selviää ja sitten vaimo on sanonut, että se on ollut aika iso apu, kun on erikseen tehty sellainen hanketili. Myllyhän toimii niin kuin myllyn pitääkin. Lisäksi hankkeen avulla myllyyn rakennettiin noin 100 neliömetrin laajennusosa ja muutettiin lämpökeskus lajittelujätteen ja metsähakkeen seospolttoaineella toimivaksi. Ekologista. Seuraava vierailukohde on Etelä-Karjalassa toimivan Kärki-Leader-toimintaryhmän alueella Purnujärvellä sijaitseva eläinhoitola Pieni Varis. Yritys on saanut investointitukea toimintansa kehittämiseen. Se Leader-homma tuli sieltä koirayhdistyksen kautta. Sitä kautta oltiin ensimmäisen kerran. Minä olin niin yhteydessä tuohon Markko-Pekkaan ja sitten kun tämä homma ruvettiin tätä hommaa miettimään, niin sitten ajateltiin, että kysytään sieltä sitä, että onko siellä mitään mahdollista tukea. Joo, oli hyvin, että tämä on ihan semmoinen kohde, mikä varmasti. Niin olihan siinä sitten toi ELY-keskuskin mukana. Siis minä olen tämmöinen, joka kirjoittaa tosi paljon ja teen kauhean pikkutarkasti kaikki, niin se oli työläs. Et varmaan olisi pienemmällä työlläkin ehkä päässyt. Vähän pelottelivat, että joutuu varautumaan antaa kaikennäköisiä selvityksiä, niin ei tarvinnut sitten. Ei ollut mitään, että oli tosissaan näitä tämmöisiä, että nimi puuttui jostain ja minkä kokoisia koiria tulee hoitoon. Olisi myös totea, vaikka emme ole saatu sieltä mitään. Joka harkitsee tällaista, niin en minä nyt sano, että se mitenkään ylivoimainen on. Ei ole. Kiitos kaikille yrittäjille. Lähialueilta löytyy mielenkiintoista ja moninaista yritystoimintaa, johon on haettu lisää kannattavuutta erilaisten yritystukien muodossa. Lisätietoa tukimuodoista löydät osoitteista, jotka tulevat tässä.